Se pelkää sua vittu. Niin. Muista Se nautinto. pelkää sua. Nautinto. Oskari, sä oot huomattavasti paljon isompi kuin toi. Mieti mikä fiilis. Annat sille vähän sitä kostoa, mitä se jättää. Mieti mikä fiilis tolla on siinä sun kädessä. Palkinto on edessä. Kuolemaan tällä hetkellä. Palkinto on tulossa. Älä Sitä ei nyt. sulle mitään vaaraa, se on pelkkää proteiinia. Pussaa Muista sitä. purasta se, että se ei enää Kerro elä. se vaan kirjoittaa. Kannattaa purra. Lipiksen se alas. Oot sä nyt pahempaakin syönyt? Älä päästä sitä elävänä. Nyt sä saat vielä noin bakteerit tosta maasta. Onko parempaa maan kautta? No on itse asiassa terveellisesti. Vielä monta pintiä sä oot nuollut. Toi on paljon puhtaa. Ei, mä saan itse päättää ajan. Yksi kansa elää tuolla jossain Mä noin. vaan miettii, miltäköhän vittua tää voi maistua. Mitä vitun väliä silloin? Libi. Ei se maistu millekään, yritä olla maistella. maistele. Pieni vinkki, älä maistele sitä hirveästi. Pura pari kertaa ja niela. Libikseltä maistuu. Se on pelkkää lihaa vittu. Anna libis. Anna libis! Ode on äijä! Ode on äijä! Jätkä on äijä! Hyvä, vielä libistä vielä! Libistä vielä! Ota libistä vähän. Jep. Vittu, mä sen. Jee, aplodit. Mut tää oli vähän hyvä. Kyllä mä näen sen nyrkkeilykehää.